Me ajateltiin tuoda Pokemon takas muotiin ja lähdetään Reposaareen pelaamaan Pokemonia kavereiden kanssa. Meidän tomaatti näyttää erittäin surulliselta. Se joskus pääsi kuivahtaa aika pahasti. Mutta tähän kuitenkin koko ajan tulee satoa. Eli vaikka se näyttää surkealta, niin se ei ilmeisesti haittaa häntä. Me tultiin syömään Merrimankkiin ja perinteisesti Halloumi and chipsiä. Täällä on kuuma. Hei, hieno kuuma. Halloumi and chips ja ilman chipsejä eli salaatilla. Mä otin viimeksi tällä, että oli tosi hyvä. Kahvi mukaan ja ulos. Oikeastaan vähän pelkää, että mulla tulee joku 100-prossainen Wilmer, koska sit mä kerään sitä 400 candyä. Tää on kyllä hauskaa, koska meni. Ei oo tullut oltua ulkona randomisti kyllä tälleen niinku. Tai lähinnä siis viltillä eväitä syömässä, mutta me ollaan nyt kävelty ja niin kuin oltu aktiivisia, joten on kyllä hyvä. Mutta nyt on tullut se uusi Harry Potter, mutta ei kukaan pelaa sitä. Mä yritin. Mä yritin kaikkeni, mutta ei se ollut kivaa, kun ei kamut pelaa. Ja mulla on teoria, miksi siitä. Me ollaan puhuttu tästä. Koska Pokemonissa ne itse Pokemonit on niitä hahmoja, joihin sä olet kiintynyt. Kun taas sit, jos sä pelaat jotain Harry Potter vastaavaa ja pyydystät jotain taikamönkiäisiä, niin sulla ei ole mitään connectionia niin. Ja siellä on paljon muitakin kuin vain niitä mönkiäisiä, kun siellä se on tosi outo se systeemi. Okay. Hän on ekspertin pyydynästä. Mutta se, että Harry Potterissa ihmiset on kiintyneitä niihin hahmoihin. Se on totta. Ja mä luulen myös, että se tuli liian äkkiä. Se olisi tarvinnut ehkä vielä hetken aikaa ennen kuin se olisi tullut. Tai sille liian äkkiä ainakin siis, no ylipäätään liiankin, että ei ole vielä niin suuri nostalgia. Ja myös siksi, että just tuli toi Pokemon ja tuntuu, että siinäkin on vielä pukeja. Just 3 vuotta sitten. No niin, mutta just se tuli. Myös toi Harry Potter kärsii tällä hetkellä tavallaan sellaisesta inflaatiosta. Et siihen on tullut kuitenkin 2 uutta elokuvaa suht lyhyen ajan sisällä ja ne ei ole voittanut ihmisiä puolelleen. Ne on ollut sellainen semifloppi. Se on totta. Jolloin sit siinä on ihmisillä vähän sellainen hiekanmaku suussa siitä koko touhusta. Puhutaan asiaa. Et puhuta asiaa. Mut Reposaareen voisi joskus kyllä muuttaa. Siis täällä on kaunista ja rauhallista ja ihan niin kaikki vanhoja puutaloja. Tää on vaan, tää on ihana. Tultiin pois Reposaaresta ja mun isoveli ja sen perhe on nyt Virossa, niin me ollaan käyty ruokkimassa niiden kissaa ja hamsteria. Ja nyt kun me ei ole sille oikein ehditty hengaamaan siellä, niin mennään vähän hengailemaan sitten kissan, ei tarvi olla siellä yksin. Ja Mimmi on oikeasti paras kissa ikinä. Mutta tänään on ollut ihana semmonen kesäpäivä, jotenkin huoleton ja ihana lämmin. Vähän semmonen samanlainen kuin oli justain silloin, kun oli vielä koulussa. Semmonen oikeesti kesälomafiilis. Mitä ei kauheasti oo tällä, kun ei oo kesälomaa. Mä ajattelin syyskuussa pitää 2 viikkoa, mutta se on helpompi, ettei pidä kunnon lomaa.
koska muuten joutuu valmistelemaan sitä lomaa niin paljon, että sitten on niin uupunut, että ei ole mitään järkeä. Moikka, Mimmi! Hän on niin söpö. Haluatko sä tulla mukaan? Haluun. Se sano haluun. Feeling sleepy in your car. Swollen in a blanket. Staring at the mountains and the sky. Avoiding looking in your direction. Even afraid to stare at your reflection. Onko siellä peura vihdoin? Mä oon kuullut huhua, että tässä Lukkarisannan mailla. Oh my god, täällä on näitä lentomuurahaisia. Näetkö sä, kuinka paljon lentomuurahaisia täällä on? Joo. Aaaa! Siis kouheit parvi, hyvä luoja! Hei, apua! Se ei näy tässä videossa, mutta aivan siis järjetön määrä. Siis mulla tulee mieleen se, mä en tiedä onko se Egyptin prinsis vai jossain muussa leffassa, kun näytetään niitä vitsauksia. Ja siinä on se, että tulee niitä jotain heinäsirkkoja tai mitä siinä tulee, tai lihaku siitä. Oho. Mut niin, on kuullut, että tässä Lukkarisannan S-Marketin lähellä majailisi peuroja. Mutta mä en oo koskaan nähnyt, että niitä tulee tuolta. Mut noi lentomuurahaiset on ihan sairaan hauskoja siis. Olikohan se edellisvuonna, kun me pelattiin silloinkin itse asiassa Pokemon Go:ta. Ja oltiin lähdetty pyöräilemään kotoa. Ja sit niitä tuli just tommosia parvia, et ei vaan niinku pystynyt siis menemään mihinkään. Me jouduttiin menemään sit pakoon poikaista vaan vanhempia luo, kun ne asu lähempänä silloin sitä paikkaa, missä oltiin. Ja siis se oli ihan kauhea, että joutui melkein silmät kiinni ja suu kiinni niin kuin pyöräilee, koska niitä oli niin paljon. Ja nyt niitä on täällä ihan järjettömästi. Joka paikassa tulee semmosia, niin kuin, että se näyttää, kun se olisi joku pyörren myrsky. Itse kun te näkisitte. Ihan hullu. Mä oon jo kerätä vielä kypsät tomaatit, niin sit kasvaa taas paremmin. Me tultiin just kotiin ja ajateltiin pelata Kimpleä. Kimple on siis ihan paras peli. Ja aina kun me ollaan käyty treffeillä jossain, missä on lautapelejä, niin me ollaan pelattu Kimpleä. Ja nyt mä sain tän yhteistyönä Ivana Helsingiltä. Niillä oli koju tuolla Porijatseilla. Ja mä sain arvottavaksi tällaisen. Ja sitten kiitokseksi siitä arvonnasta mä sain myös itselleni tämmösen Kimpleen. Tää on niin kaunis siis. Odotan innolla, että miltä tää näyttää, kun tää avaa. Ja sit mä kaivoin esille vähän mun vanhoja tämmösiä passeja. Mä ajattelin huomenna tehdä näistä semmosen kuvan, että viitsi mitä kaikkea hienoa on päässyt kokemaan. Mä en hirveästi oo säästänyt oikeastaan mitään niinku lippuja tai lappuja tai semmosia muistoja, mut nää on semmosia, mitä ollaan keräilty. Jotenkin tulee semmonen ylpeä olo. Tää on ollut kyllä kiva päivä. Ja vaikka oli vähän outo ehkä. Mä en pelaa Pokemonia tälleen tosi pitkään ajan jälkeen, kun ei oo pelannut sitä. Niin oltiin ulkona kavereiden kanssa koko päivä. Se oli hauskaa. Kiitos, kun katsoitte tämän videon ja nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!